Ja ne, jotka tietää enemmän oppeleista, niin voit laittaa minulle WhatsAppilla vaikka viestiä, että mikä tuo merkki on. Koivisto, Komonen, Jokinen, Vuorinen ja Sukkulan. Janne ja kolmas paikallaan Rami Helin ja nyt pyörähtää äänsä kuljettaja. Se oli Joose Matias Jokinen Jose Toyotalla. On farmarimallin Toyota hänen etepuolellansa Vuorisen Topi ja sitten on Elias Komonen. Elias on tässä vaiheessa nelospaikalla. Elias Komosella.